Monacon Grand Prix. Punainen palaa. Ja vihreä valo. Mika saa mahtavan lähdön. Kotiin saa Schumacherkin. Mutta ei pääse aivan Schumacherin itse. Ai. Ja Mika on kaiteessa. Siihen loppui Mikan kilpailu sitten. Se ei kestänyt kovin kauan. Hillo osui Mikan perään ja... Matti Kyllönen. Matti Kyllönen. Erinomaisen mukavaa päivää teille kaikille ja tervetuloa aikamme supergladiaattoreiden vauhtiin. Sääennusteet lupaavat sateista keliä huomiseen kilpailuun ja se on tietysti Schumacherin iltarunkouksen keskeinen aihe. On se vähän merkillinen mies tuo Schumacher, mutta hän se joutuu jälleen kantapään kautta katsomaan itseään peiliin. Tuo Maranello on suuri mies. Jälleen tuo tiukka kuttukaari oikeaan, heti perään vasempaan. Mika hallitsee hienosti tilanteen. Auto lentää mutka töyhden pehmeästi. Hyvä Mika! Mehän olemme näissä lähetyksissä niin kuin monen vuoden ajan on ehkä huomattu aika lailla puolueellisia, mutta me kannustamme aina silloin suomalaisia voittoon, kun se suinkin on mahdollista. On myöskin hyvä palauttaa mieliin se totuus, mitä Villeneuve ja Hillman olevat sanoneet. He toivovat lämpimästi, että Häkkinen voittaa maailmanmestaruuden. Näin ollen heillä on oikea asenne Formula 1-taisteluun. Nimittäin mikään ei ole sen komeampaa kuin maamme laulun kuuleminen. Nyt mennään! Anna palaa Mika! Häkkinen on paras. Ja Höövain on pudonnut kauas taakse. Katsotaan kuinka kovaa tämä Maranellon hattipoika koekkanin erinäköisissä asioissa pystyy nousemaan. Sillä siinä Schumacherkin rennollisesti leuka pitkänä katselee. Nyt mennään! Anna palaa Mika! Ovat ainakin hyvin hidastavia. Ja siellä on orava menossa ralliauton alle. Näinköhän jäi orava alle. Harjuhan on tämmöistä luonnonläheistä seutua. Siellä on paljon oravia. Joskus siellä on muutakin riistää. Mutta harmillista, että tuo pieni riista. Tervetuloa mukaan seuraamaan suoraa lähetystä Formula 1 maailmanmestaruusosakilpailu kaukaa toiselta puolelta maapalloa. Schumacher, Coulthard, Häkkinen, Irvine, Villeneuve. Starttivalot vaihtuvat. Nyt kaikki irti. Mika Häkkinen. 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 Villeneuve. Schumacher. Frentzen. Häkkinen. Mika Häkkinen taistelee maailmanmestaruudesta. Ja sitten mennään. Mika saa loistavan lähdön. Hyvä Mika. Huippujännittävä tilanne. Mika saa loistavan lähdön. Mika saa loistavan lähdön. David Coulthard johtaa, mutta Mika Häkkinen tulee kovana takaa. Mika tavoittaa koko ajan. Hyvä Suomi! Hyvä Mika! Sieltä toisten takaa Salo tulee. Näyttää, tulee ja ohittaa. Hyvä Salo! Häkkinen tulee varikolle. Nyt tarkkana. Onnistuuko Villeneuve ohittamaan Häkkisen varikolla? Kaikki menee nappiin. Villeneuve jää. Eddie Irvine. Häkkinen nousee. Eddie Irvine jää. Mutta mitä tekee Scotti? David Coulthard? Huippujännittävä tilanne. Häkkinen. Scotti jää. Häkkinen. Mika Häkkinen taistelee maailmanmestaruudesta. Ja sitten mennään. Huippujännittävä tilanne. Jarrupalat heittuvat meidän joulupukin poskipäät. Jarrutus on tiukka, mutta